Helsingissä sukuluimossa. Ja meno vitun dystopia. Enää rengastettuja kaljuja taistelulesboja. Mistejä joka kadun kulmassa. Osalla repon sisältö levitetty kadulla. Itsekseen puhuvia ihmisiä kävelemässä edestakaisin. Tyylikkäästi pukeutuneita ja laihoja hanavesimiehiä. Jonottamassa 9 euron sapputsinoja Starbucksissa. Romanikerjäläisiä heiluttelemassa pahvimukia. Laumoissa liikkuvia negereitä, joista puolet sotamusiikkia puhelimesta. Kovittomia syrjäytyneitä kuusemassa minne sattuu. Jos tämä on se unelma, niin näen mieluummin painajaisia. Ei enää ikinä Helsinkiin. Joudun tänään käymään Helsingissä sukuluimossa. Ja meno vitun dystopia. Enää rengastettuja kaljuja taistelulesboja. Mistejä joka kadun kulmassa. Osalla repun sisältö levitetty kadulla. Itsekseen puhuvia ihmisiä kävelemässä edestakaisin. Tyylikkäästi pukeutuneita ja laihoja hanavesimiehiä. Jonottamassa 9 euron sapputsinoja Starbucksissa. Romanikerjäläisiä heiluttelemassa pahvimukia. Laumoissa liikkuvia negereitä, joista puolet sotamusiikkia puhelimesta. Kovittomia syrjäytyneitä kuusemassa minne sattuu. Jos tämä on se unelma, niin näen mieluummin painajaisia. Ei enää ikinä Helsinkiin. Romanikerjäläisiä heiluttelemassa pahvimukia. Laumoissa liikkuvia negereitä, joista puolet sotamusiikkia puhelimesta. Kovittomia syrjäytyneitä kuusemassa minne sattuu. Jos tämä on se unelma, niin näen mieluummin painajaisia. Ei enää ikinä Helsinkiin.